Oikein hyvää huomenta minunkin puolesta. Minä olen tosiaan Vesa Karvonen ja minulla on tämmöinen mielenkiintoinen otsikko tänään, mistä ajattelin noin parikymmentä minuuttia valaista. Tulee näkökulmia, asioita ehkä pohdittavaksi. Nämä on tämmöisiä vähän pirullisia asioita, että näissä ei välttämättä ole yhtä kultaista polkua tai tietä, vaan aina pitää vähän pohtia, että mitä tämä menee. Mutta puhutaan tosiaan yliopistoyritysrahoittajat ja tästä avoimuuden näkökulmasta. Ja se, mitä minä tässä ajattelin teille kertoa, tai mitä tuoda esille, niin yliopistoyritysrahoittajat, okei, tämmöinen hieno pyhä kolminaisuus. Yliopiston vinkkelistä, miksi yliopisto haluaisi tehdä yritysyhteistyötä, ja taas sitten tähän rahoittajien suuntaan, niin miksi yliopistoilla on vimmaa saada talon rahaa. No, tässä on tämä ihan raadollinen puoli. Jos tämä tilaisuus olisi ollut vuosi sitten, ennen kuin Sipilän Juhan hallitusohjelma pärähti käyntiin, niin olisi ehkä puhuttu vähän eri tavalla, mutta nyt puhutaan näin. Eli yliopistot on kuitenkin riippuvaisia rahasta. Esimerkiksi tämä meidän yliopisto, niin me saamme meidän budjetissa OKM:n perusrahoituksen osuus budjetista on noin 60%. Eli 40% rahasta pitää hankkia joka ikinen vuosi jostain muualta. Ja sitä saa käytännössä kahdesta eri paikasta. Rahoittajilta, julkisilta rahoittajilta, sitten yksityisiltä säätiöiltä, rahastoilta ja vastaavilta ja sitten sitä yritysyhteistyöstä. Tämä on hyvin simppeli yhtälö. Sitten yrityksen näkökulmasta ehkä, miksi yritykset haluaisivat tehdä yhteistyötä yliopistojen kanssa ja miksi yrityksetkin ovat omalta osaltaan kiinnostuneita julkisesta rahoituksesta. No se, että miksi ne on kiinnostunut tästä yliopistoyhteistyöstä, niin kuitenkin joka ikisellä yrityksellä, vaikka ne on suuriakin, kuitenkin se T&K-resurssi on varsin rajallinen, mikä meinaa sitä, että siellä ei välttämättä ole haluja aikaa ja ylipäätään resursseja tähän perustieteen tekemiseen. Siksi on viisasta tehdä yhteistyötä. Ja jos nämä asiat roolittaa oikein, niin se on win-win-tilanne molemmille osapuolille. Sitten on tämä rahoittajan näkökulma. Rahoittajalla, mihin rahoja kohdennetaan, miksi kohdennetaan. Mitkä on ne halutut tavoitteet, mikä on se outputti, mikä halutaan, ja mitkä on se taas siihen liittyvät rahoitusehdot. Näistä tullaan puhumaan vähän myöhemmin. Sitten tämä avoimuusjuttu, niin tuossa on itse asiassa lainattu, Tampereen yliopistolla on ihan määritelty tämmöinen homma, missä puhutaan opinnäytetöistä. Ja tässä on semmoinen hyvä juttu, että se ei ole yliopiston oma näkemys, vaan siinä puhutaan julkisuuslaista. Että tämä ihan lukee lainsäädännössä, että näiden tulee olla avoimia. Ja kun puhutaan opinnäytetöistä, niin kyllä minun mielestä se kattaa myöskin sen koko genren. Jos opinnäytetyöhän se on väikkerikin, ja väikkeri koostuu artikkeleista, konferenssijutusta, etc. Ja tämä on se iso tavoite kuitenkin, mikä pitää olla. Ja sitten tässä yliopistoyritysrahoittajayhteistyömalleissa lähinnä kerron siitä, että miten niin erityyppiset projektit eroavat toisistaan ja minkälaisia haasteita sille avoimuudelle tulee sitten eri yhteistyöformaattien kautta. Se on aina hyvä, kun ruvetaan kertomaan asioita, niin että jonkunnäköistä taustaa. Minun oma tausta on semmoinen, että minä olen toiminut tässä kestävän kehityksen käsijarruna helvetin monta vuotta. Ja tällä hetkellä on hankkimassa yliopistolle rahaa talon ulkopuolelta vastaan varainhankintakampanjasta, mutta myöskin avustan näiden muiden rahoituslähteiden saamisessa. Ennen kuin tulin uudestaan yliopistolle, niin 6,5 vuotta tekesin saappaat jalassa, eli koitettiin sijoittaa veronmaksajien euroja fiksusti. Sitä ennen oli ammattikorkeakoulun puolella hankkimassa rahaa siihen suuntaan, etc. Ja aika monesta vinkkelistä tätä katsellut, mutta siitä huolimatta tähän on olemassa ihan muiden tekemä fiksu teoria. Tämmöinen triple helix-malli, äärimmäisen yksinkertainen, 3 mokkulaa, government, industry, academy. Eli valtiovalta, teollisuus kautta business ja yliopistot, tieteentekolaitokset. Tämän avulla, tässä on ne 3 mokkulaa, mitkä oli myöskin siinä otsikossa. Ja sitä kun lähtee purkamaan pikkusen eteenpäin, niin havaitaan ihmeellisiä asioita. Tai ei nyt niin ihmeellisiä, mutta ymmärrettäviä asioita. Eli pystyakseli on tämä hallitusvalta. Vaaka-akseli tänne päin on industry ja business, ja sitten tuo tuonne vinosti lähtevä, niin siellä puhutaan sitten yliopistoista, uuden tieteen luomisesta ja vastaavasta. Ja mitkä on ne isommat suhteet näiden välillä, niin tämän hallitusvallan ja teollisuuden
välillä, niin se on poliittis-taloudellinen suhde. Ja tässä on nyt iso asia kuitenkin se, että joka ikinen alue, puhutaan sitten globaalista taloudesta, puhutaan EU:sta, Suomesta, niin tämän hyvinvoinnin generointi on kuitenkin se outputti, mitä halutaan. Ja miten se voi saavuttaa? Niin se voi saavuttaa esimerkiksi sillä tavalla, että tehdään yhteistyötä, innovatiivista yhteistyötä uuden tiedon tuottajien kanssa ja hyödynnetään näitä asioita. Tässä yhteydessä tämä innovaatio ei ole pelkästään ja vain ja ainoastaan joku tekninen härpäke, jonka hyötysuhde paranee 0,01% kun tehdään temppuja. Ei, se voi olla myöskin toimintaprosessi tai osaamiseen liittyvä juttu. Ihan samalla viisi. Eli tässä on ne keskeiset suhteet. No, valtiovalta tietysti haluaa hyödyntää sitten tukea sen uuden osaamisen luontia tällä osaamisinfrastruktuurilla, jota vaikka yliopistot edustaa. Ja yliopistojen outputti, osaavat maisterit, osaavat diplomi-insinöörit, väitelleet, nehän on sitä tietopääomaa, johon se kansakunta tai alue laajemmin nojaa. Nämä on tässä niin kuin taustalla. Sitten näistä hallitusvallan toimista muutamia esimerkkejä. Kansainvälisellä tasolla siellä on semmoisia yhteisöjä, YK, EU, sitten on tämmöisiä kansainvälisiä valtiosopimuksia, vaikka niin kuin tämä ilmaston lämpenemissopimus, joissa sitoudutaan tietyn tyyppisiin asioihin ja tavoitteisiin. Ja sitten kun niihin on sitouduttu, niin niistä seuraa se, että on poliittinen tahtotila tehdä jotain. Sitten se lähtee valumaan euroiksi, josta kilvoitellaan. Eli täällä on sitten nämä rahoitusinstrumentit, vaikka EU-tasolla tämä Horizon 2020 esimerkkinä. No, kansallisella tasolla siinä on ihan sama homma. Eli Suomessa perinteisesti on ollut hyvin pitkäikäisiä hallituksia, ja sen 4 vuoden hallituskauden ohjelankana on hallitusohjelma. Ja hallitusohjelmassa nostetaan tiettyjä asioita esille. Nyt on puhuttu cleantechistä, nyt on puhuttu biotaloudesta, nyt on puhuttu digitalisaatiosta. Jos ja kun valtio haluaa niitä asioita viedä oikeasti eteenpäin ja vauhdittaa niitä, niin sitten niihin pannaan rahaa. Ja se raha tulee taas sitten erityyppisten operaattoreiden ja instrumenttien kautta, joita on esimerkiksi Suomen Akatemia, Tekes, etc. Nämä on niitä poliittisen vallan välineitä, joilla viedään asioita eteenpäin. Tämän ulkopuolella on totta kai sitten myöskin kansallisesti olemassa näitä yksityisiä säätiöitä ja rahastoja, joilla on oma strategia ja oma peruskirja, ja ne tekee ne päätökset ihan niin kuin tykkää. Jes, mennään eteenpäin. Aluetasolla vastaavan tyyppisiä juttuja. Sitten näihin varsinaisiin juttuun, itse asiassa me voin puhua vähän pitempään kuin Mikael, joka on kauheasti sanottava. Mutta on koettu miettiä näitä asioita vähän sillä tavalla, että tämmöinen jälleen mallilla jako 3, niin tässä on sitä ideaa sitten. Eli ne hankkeet, joissa aloite tulee yliopistolta, niin silloin voidaan puhua tämmöistä avoimesta projektista tai avoimesta ohjelmasta. Ja sitten jos tulee aloite tulee yritykseltä, niin se on enemmänkin closed. Ja sitten jos tulee aloite konsortiolta, johon kuuluu osapuolia sekä tieteentekopuolelta että useita yrityksiä, niin sitten se on tämmöinen semi-open project. Ja niin kuin näette, niin tuossa on tuommoinen vaakaviiva, jonka noin kaikki 3 mokkulaa ylittää. Eli se on se haluttu vähimmäistieteellinen taso. Kun ollaan teknisessä yliopistossa tai ylipäätään yliopistossa, tiedeyliopistossa, niin mehän ei olla konsultteja. Et silloin kun me tehdään jotakin, riippumatta siitä kenen kanssa me tehdään, niin pitää olla hiton kova outputti ja tulla ihan oikeita juttuja ulos, eli tehdä tiedettä. Ja sitten tästä on tämä toinen akseli, eli hyvin usein se practical relevance, eli tulosten hyödynnettävyys, potentiaali kasvaa, mitä enemmän ollaan sitten täällä lähempänä näitä teollisia sovelluksia. Sitten siinä on muutamia tyypillisiä asioita, mitkä liittyy näihin 3 eri projektitapaan. Miten kova kilpailu on tästä rahoituksesta, tieteelliset vaihtoehdot, vapaudet, julkaisujen rajoittamattomuus, etc. Tässä on pohdittu näitä asioita. IPR:stä en puhu, koska ei ole aikaa, ja Sundin Riikka tulee puhumaan niitä. Mutta sitten tämä avoin tiede ja nimenomaan julkaisumiseen liittyvät ehdot, niin nämähän on tämmöinen hyvin mielenkiintoinen juttu. Useimmissa julkisrahoitteisissa, vaikka se on edes osittain julkisrahoitteinen projekti tai ohjelma, niin siinähän nimenomaan pakotetaan, kannustetaan tekijöitä julkaisemaan tulokset ja tekemään sen reilusti. Tässä on sitten sama asia pähkäilty erään yrityksen XX-vinkkelistä.
miten firmat näkee tämän yliopistoyhteistyön. Ja tässä näkyy aikajänne, eli täällä miten lähellä ollaan kaupallisia sovelluksia ja myytävää tavaraa. Täällä ollaan 1-3 vuotta, täällä ollaan 5-10 vuotta. Tässä näkyy sitten tämmöinen raha-asteikko, 10%, 100%. Eli tämä meinaa sitä, että paljonko sen yrityksen osuus on sen yhden yksittäisen hankkeen rahoituksesta. Mitä enemmän ne laittaa sinne omaa rahaa, niin sitä lähempänä ollaan sitä asiakkaasrajapintaa ja hyödyntämistä. Ja sitten täällä ollaan tämmöistä niin kuin curiosity research ehkä, että ollaan mukana sellaisissa asioissa, joista luultavasti joskus tulee jotain, ja meidän on hyvä olla hoksuttimet hereillä. Ja sitten se välimuoto on tämmöistä applied research, breakthrough development projects. Josta oli yksi semmoinen hyvä esimerkki, tyyppiesimerkki, niin useimmat EU-projektit on semmoisia, pitää olla eri maista erityyppisiä osaajia. Ja myöskin tämä SOKKI-ohjelma, mikä oli Suomessa vielä hyvässä iskussa vuosi sitten, on totta kai pelaa edelleenkin, niin se oli myöskin semmoinen. Eli on koalitio, konsortio, sen jäsenille katsotaan roolit ja tehdään kimpassa jotakin todella merkittävää. Sitten, eli miksi tätä hommaa tehdään? Yliopistojen taloustilanne, firmat hakee kilpailuetua, mutta ne ymmärtää myöskin sen, että niillä on hyvä olla kumppaneita. Akateemisia kumppaneita, jotka pystyy tekemään sitä perustiedettä. Rahoittajat hoitaa politiikkatavoitteita omalta osaltaan, mutta se, mikä välillä unohtuu tästä yritysyhteistyöstä, yliopistoyritysyhteistyöstä, on se, että hiton usein se tarjoaa myöskin mahdollisuuden yliopistolle saada äärimmäisen relevanttia dataa reaalimaailmasta, firmoista, etc., jonka avulla pääsee testaamaan tieteellisiä teorioita, uusia näkemyksiä ja muuta. Se on äärimmäisen arvokasta. Sitä ei voi ostaa, se pitää sen luottamuksella hankkia. No sitten, innovaatiojärjestelmät. Ja nykyisin tämä tilanne on muuttunut, kun on aika paljon tätä katsellut monen vuoden ajan. Hyvin harvoin tulee sellainen tilanne, että joku yritys haluaisi blokata tai estää tässä yhteistyössä syntyneiden tulosten julkaisemisen. Ja saattaa olla hyvin herkkiä sen datan suhteen, mutta kyllä ne haluaa ne tulokset ulos. Tämä on muuttunut äärimmäisen paljon positiivisempaan suuntaan, sanotaan viimeisen 10-15 vuoden aikana. Ja kehityssuunta on hito hyvä ja hyödyttää varmasti kaikkia, eikä vähiten Suomea. Ja tämmöistä. Tässä on, käännän kohta vielä tuon seuraavan yhden kalvon tuolta näkyviin. Tästä, jos haluatte katsoa lisätietoja, niin tuossa on linkki. Minä tein viime vuonna kesäkuussa väittelin toisen kerran tästä yliopistoyritysyhteistyöstä, ja se löytyy Doriasta se kirja, josta noin kuvat oli ja kaikki muut reffit löytyy sieltä. Hyödyntäkää. Tänä aamuna se oli ladattu 248 kertaa, ja kyllä minä romahan, jos ei sitä 300 kertaa ladattu huomenna. Kiitos, ja mietän tämän kuvan näkyviin.